Hei, avaruusnukit täällä taas. Tänään me pelataan Minecraftia ja tänään meillä on vuorossa tämmönen zombie-apokalypse-mappi, jota mä oon pelannut pari kertaa. Ja tää on musta ihan superhyvä mappi. Niin jos te tykkäätte semmosista mapeista, niin mä ehdotan teitä pelaa. Mutta joo, me tehdään nopea tää tutoriaali. Joo. Noin. Okei. Katsotaan vähän. Ja mä aion pelata tätä ihan niillä säännöillä. Eli ottakaas, kun mä otan tästä nopea kuvan. Noin. Mä toivoisin, että sä ottisit kuvan. Mut mä en oo ihan varma. Joo. Joo. Eli tässä vaan näkyy ne blokit, mitä me saadaan rikkoa. Eli lasi, paints on cobwebei, ruoho, vainei, tikapuita, pieniä itemeitä ei blokkei, eli varmaan item frame, sitten chestejä ja okei. Joo. Joo. Mutta niinku me ei niinku, jos me löydetään jotain rantablokkeja semmosia, niin mä ei oteta niitä. Jos ne on niinku ihan selvästi tarkoitettu decorations. Joo, kyllä hyödyllisiä. Sitten vaan vedetään tää vähän tätä. Sitten joo. Niin, vaikka otetaan tuo sitten spawn regular zombie, niin mulla löytyy yksi texture pack, joka tekee ne hienommiksi sille zombie. Sitten tyhmä zombi. No. Sitten ja nää zombit ei pala päivää sit. Ja selvä. Ja sit kun me lähdetään tää tutoriaalista, niin me ei saada näin itemeitä. Ja joo. Tää me voitais nopea opetella. Joo. Ja tää on tosi hyvin koodattu musta. Tää mappi muodoskin. Ja mulla on tässä optifina käytössä kyllä. Okay. 6 stickiä ja 1 tortsi. Okei. Kone viikku. Noin. Tää toimii tosi siististi, niinku huomaan. Ja joo, otetaan sit toi, koska mä pidän tässä aika monta addonia päällä. Semmoista, mitkä voi itse laittaa, niin ja juu, tommoista kamaa niinku voi löytyy. Okay. No mä en halua pitää tota thirstia mukaan sillä päällä, koska se on vähän ärsyttävä. Juu. Koska se on tosi ärsyttävää, kun noi vesipullot ei stäkkää, niin sinne vie aika paljon tilaa. Niin sen takia.
Ok, eli lähellä viemäreitä. Ok. Mä en oo muistaakseni ikinä löytänyt tota avainta, eli katsotaanpa nopea. Ehkä se voi... Katsotaan nää uunit. Okei, tonne ei pääse. Joo. Mun viemäreitten läheltä, mutta niinku pitäisi löytää avain. Mutta ei nyt ole näköinen. Tää näyttää just siitä, että tässä olisi joku chesti tai jotain semmoista. Mutta eipä näy chestiä. Niin joo. Missä se voisi olla? Koska mä haluaisin periaatteessa löytää noita avaimia sitten. Koska joitakin chestejä ei pysty olemaan. Okei. Joo, mä oon okei. Jos te näitte ton niin ennen, niin sanokaa kommenteissa. Joo. Okei, eli noista voi näköjään löytää tommoista kamaa, joka on tosi hyödyllistä. Ja sulla pitää just olla se kädessä. Joo. Mutta joo. Tästä videosta tulee niinku aika pitkä ja sillä. Ja tässä on ihan hienoja custom achievementteja. Ja noin pointeille ei siis mun mukaan tee mitään. Mut me ei tehdä aika lailla enempää juttuja. Että joo, mut näistä saa ottaa ihan kamaa. Katsotaan, jos löytyisi jotain oikeesti vähän hyödyllistä. Mut toi plankki voi olla ihan hyödyllinen. Share to survive or die alone. Joo. Mun nää on bandagei, eli joo, niitä ei meidän kannata laittaa päälle, koska se antaa meille ihan hyvän regeneration. Otetaan toi. Sitten otetaan toi. Noi tikut. Vaikka toi vipu. Toi torchi. Sitten weak pipe, okei. Se ehkä pystyisi hakata zombeiksi. Sitten MR:t on tosi hyviä, koska ja otetaan kuitenkin näitä vesipulloja pari. Itse asiassa me voitais laittaa se thirst päälle, koska se olisi ehkä ihan hyvä. Koska mä vastaan nyt tajusin se, että okei, tosta ei, tästä. Tästä me ei mennä. Mä oon jo säätänyt nää settingsit valmiiksi. Mun laitetaan tästä thirst päälle. Turn thirst on. Noin. Eli nyt meidän pitää juoda sit. Ja sit lisää mareet. Se on ihan hyvä juttu. Lisää bandage. Pidetään tossa varmuuden vuoksi yksi bandage. Otetaan noin. Noin. Kello saattaa olla ihan hyödyllinen. Toi on ihan hyödyllistä. Ja sitten noin. Ja tässä on joku avain. En yhtään tiedä minne, mutta jonnekin. Ja mä en tiedä, onko mulla jotain turvallisempaa ratkaisua. Okei. Otetaan toikin ihan varmuudeksi mukaan. Lisää MR:tä. Ehkä laitetaan noin pois. Noin. Bandage. Ne aina pitää ottaa. Ihan sama vaikka mikä olisi. Ne aina pitää vaan saada mahtua inventoriin. Suolaa, okei. Joo. Ja mikä on nää flaret? Mä en vieläkään ihan täysin tiedä mitä. Ei tota kyllä. Tälleen niinku löytyy paljon näitä juttuja. Esim. Mun sormi.
Noin. Joo. Not charcoal, joo, mä ymmärrän. Se on ehkä vaikeaa tehdä sillä. Okei. Tää on ihan hyvä. Joo. Okei. Juu. Ja tässä on jotain aseeseen, mutta toi on nopea mennyt. Repäytynyt toi sivu. Joo. Tää on ihan siistiä. Joo. Joo. Okei. Toi aikaisin vielä kuuluu. Me taidetaan olla valmiita kuolemaan. Se on asia, jonka voi sanoa. Tarkistetaan vielä tää eksaktaa vielä. Mitä mä tutkin. Ja tässä on kartta. Eli okei, tuolta päästään pois. Get ticket. Niin, me tarvitaan ticket, että päästään pois. Ja se löytyy PDstä. Onko? Joo. Okei. Joo. Okei. Mihinkä chestiin tää avain olisi ollut? Ei tuolla löydy mitään. 109. Pantake. Mut meillä on niitä ihan hyvin. Niin ehkä me ei tarvita. Panic room. Jukebox. No näille ei oo käynyt ihan hirveän kivasti. Nasty canned food. Self-descent steroids. Okei. Ei sit voi löytyä yhtään MREtä. Aha. No. Näillä ei tainnut käydä ihan hirveän kivasti. Ja sovitaan niin, että me ei saada ottaa vipuja takas. Okei. Noin. Joo. Eli. Tutkitaanpas. No. Mua ei hirveästi kiinnosta. Tänne. Okei. Kova. Hei, me löydettiin vaatteita. Swing trunks. Beach ball. Näillä on ihan kovaa kamaa ollut. Vaihdetaan nopea 2 MREitä. Joo. Otetaan vähän allasvettä. Ihan hyvä varmaan juoda. Ei ole varmaan ihan mitään vikaa juoda vettä.
kiva zombei. Täällä ei mitään. Sillä lähettiin. Koska mä en pidä noista zombeista. Mut joo, tässä videossa siis tulee tosi pitkä. Ja jos tää video saa 4 likeä, niin mä teen toisen videon tästä. Mutta joo. Teepaita. Leipää. Kuinkakaan vanhaa sekin. Hattu. IPD. No se kuulostaa PDltä, joka kuulostaa jo siltä, että tää saattaa ehkä olla oikea suunta. Mutta assholes breakups. Police department. Okei. Paperia. Dual pencil. Okei. Mutta jos täältä jostain pitää löytää tiketti, niin yritetään löytää episeksi. No, ehkä pidetään tätä vaan, tätä kelloa. Täällä on joku travel ticket. Kyllä, tämä. Tätä me tarvitaan. Ainakin mä muistaakseni. Mä toivoisin niin, mutta... joo. Mä en pidä noista zombie-äänistä. Oh, siis, tää on nyt kulta-armori. No, nyt lähettiin kyllä. En kyllä pidä noista zombeista yhtään. City Hall. Tää näyttää hyvin hylätyltä. Mutta eiks kaikki näytä? Puketti. No otetaan se. Au. Tohon just spawnas zombi. Saaks pelaa vain alaa? No ei. Joo, no se miten ne on tehty sillä, että niissä... No joo. Oh jeez. Mä just join vähän liikaa. No, se on ehkä pieni. No. Mennään tänne ja nukkuu. Nyt löytyy tää Baderol, niin nukutaan tässä. Ja sit no mennään tänne suuntaan. Mä sanoin, se taisi olla se portti just toisella puolella, muistaakseni. No tossa on jotain.
Katsotaan. No. Tossa on joku iso talo. Käydään varmaan siellä. Puinen miekka. Otetaan se varmaan vuoksi. Tää menee. Tää starter miekka. Kello. Käydään. No, tää vaikuttaa ihan kivalta. Mä en tiedä tarvitaanko me tota. Trapped. Okay. Joo. Okay. Joo, toi tyyppä on tai miten tää on. En tiedä millä. Okay. Tässä on lähde. No noit ei varmaan tarvitse. Ei me näitä nuolia kyllä tarvita. Juu. Täällä ei vaikuta olla zombipäin. Se on enemmän silleen yöllä se zombi. Kuin päivällä. Koska päivään niin voi aikaa spannaa rakennuksia. Koska ne on... Olisikohan täällä jotain? Tää vaikuttaa epäilyttävältä. No on kyllä tietenkin. No tää vaikuttaa hyvältä. No se parempi kuin teepaita. Ja joku hyvä bobikin varmaan. Secret bow. Otetaan se tosta. Ja toi lipukin. Mä osaan se, että on tyhjä. Juu. Täällä löytyy Flint and Steel. Voitais vaan polttaa koko paikka. Uusi miekka, kivinen. No on se parempi kuin ei mitään. Otetaan toi toinenkin puketti. Sitten olisiko täällä jotain täällä. Ja. Okay. Juu. No kiitos, John. Tässä on joku chesti. Avain johonkin. En tiedä mihin, mutta johonkin avain. Musta on tosi, että näin enää nyt toimi. Mutta joo. Katsotaan vielä nopea mitä. Mä muistaakseni johonkin tarvitsi niitä jotenkin kamoja. Katsotaan vähän mikä olisi aika hyvä idea.
Okei. Joo. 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 Muistaakseni noita Iron Nuggetteja ei tarvitse johonkin, mutta no, en nyt yhtään muista. Mutta otetaan varmuuden vuoksi. Kiva. Ja tää on kyllä, mä en tiedä sanoinko mä jo, mutta tässä on 4 kaupunkia. Ja se on aika paljon. Niin joo, meillä on vaikka kuinka paljon tuttavaa täällä. Mutta meillähän ei oo mitään lupamainaa tai mitään semmoista. Niin. Joo. Sitten. Jatketaan matkaa. On tappaa 3 zombia. Että juu. Kirves. Okei. Tää on lapsia kanssa. Tää näyttää tosi hauskaa, mitä tehdään. Ainakin musta. Juu. Tää tyyppä ei taida olla. Clayball. Ahaa, tää on chesti. No piirakkaa. Valmiilia. Ei mitään epäihmeellistä. Ei tässä. Please place of now leaving city limits. Okei. No toi teki jotain. No laitetaan tänne sit se ticket. Open the gate. Yes! Se on auki. Me päästään pois, jos me halutaan. Mutta ehkä hetken aikaa mietitään sitä ennen kuin me lähdetään pois. No, otetaan haarukoita, niin me voidaan ampua kuitenkin. Tässä emergency flare. Keksei. No en tiedä, onko ketään täällä. No katsotaan, ehkä joku huomaa. Kuten mä uskon. Lusikka! Me voidaan kaivaa lusikkalla pois. Jos tarvii. Sitten. Meillä on vielä ihan hyvin ruokaa. Tuossa on kynä. Me ei tarvita. Mä vaan katon näitä uudelleen sen takia, koska mä joskus saattaa olla silleen. Mä en tarvii tota, vaikka sit mä tarvitsenkin sen asian. Kakku. Mä tiedän siis yhden paikan, jossa on super paljon viittiä. Mutta mä en oo käyttämässä sitä, koska se on niin OP, että meidän ei enää ikinä tarvitse ruokaa. Mennään hakemaan se. En tiedä, onko se tarkoittanut. Se on jostain. Naistupesta. Ei taida olla mitään.
Lisää Iron Nuggetteja. Ei hitsi. Miten? Okei. Mä en halua koittaa zombeja vastaan, niin mennään taktisesti katolta. No ihan vaan ton takia, koska tuolta löytyy tommosiakin zombeja. Se on vaan aika silleen, että todennäköisemmin, että sitä vaikeammalla vaikeusasteella pelaa, niin sitä parempi kamoin zombit saa. Hän ei taida olla ihan okei. Miekka. Kivimiekalla tapettu. Se vaikuttaa just siltä, että joku olisi murhannut se kivimiekalla eikä zombi. Koska se oli miekka. Voihan zombit käytä miekkaa. Ainakaan mun tietääkseni. Hei, mikä tää? Protein shake. Okei. Viku. Juu. Bandage. Antakaa se vaan tulossa. No mä pitää päästä jonnekin nukkumaan. Tänne päin. En tiedä. No tää vaikuttaa tosi epäilyttävät paikat nukkuu, mutta ihan sama. Mennään nukkuu tänne. Ja siinä mä ajattelin alussa lataa pari modia, jotka tekis tästä ehkä vähän vaikeamman. Mutta se ongelma on sit se, että se crashas. Jos mä menin sinne mappiin, se crashas sen pelin. Ja mä en tiedä mikä se sulla oli. Ja sen takia mä ajattelin, että ei sitten modeli. Koska se toimi tällä. Mä en yhtään tiedä mistä se toimi. Tai siis ihan sama, en mä osaa puhua. Mä en tiedä, mutta katsotaan jos tästä löytyisi jotain ehkä, joku paikka, josta ehkä saattaisi löytyä tohon avaan. Koska koska toi lukittu, niin se varmasti löytyy jotain hyvää kamaa, jos mä vaan sanon se auki. Eli, katsotaan. Täällä löytyy nuolia. Toi on ihan kiva. Laitetaan noin haarukat pois. Ja noin rotten flashit. Joo. Ei taita olla tässä niin mitään. Mutta mä siis haluaisin löytää tohon avaimen nopea. Koska tiedän, että siellä löytyy jotain hyvää kamaa. Mutta sen takia meidän pitää löytää se avain. Tämä ei keksi, missä pitäisi olla. Koska mä en näe tää mitään, missä se voi olla. Paitsi jos se jostain syystä on täällä kaupassa. Sen takia me katsotaan nyt tää kauppa nopea. Tossa on uusi liitty. Jos vetää vikana. Okei. Ei näytä olevan. Nyt löytyy samaa. Mutta ei mitään. Hyvä. Vain kaikkea roskaa. Otetaan noin leipät.
Noin. Eli siis meidän pitää löytää se avain. Mutta mä en vaan keksi missä se on. Mutta meidän on pakko löytää se jostain. Ai. Mä toivoisin. Missä se avain voisi olla? Mä haluan nyt vaikka vaan löytää sen aika. Sitten me ollaan aika valmiin. Mutta mä haluan löytää se avaimen, ja sen pitäisi olla mun mukaan tosi lähellä En mä tiedä. Mutta mä uskoisin niin, että se on varmaan tosi lähellä tätä paikkaa. Ei se varmaan näyttänyt lakkaana missään mukana. Ei. Joo. Mä uskon, että mä oon vaan tosi sokea. Koska mä yleensä en vaan löydä mitään tommosia juttuja. Täällä se ei ainakaan oo. Mutta joo. Me varmaan voitais nyt lähteä tästä paikasta. Ihan vaan, koska musta tuntuu siitä, että se on ihan hyvä aika lähteä. Nyt mä nopea vaan katon nää achievementit. Okei. Okay. Mä en tiennyt siitä, että tässä löytyy custom-kaloja. Ihan kiva. Joo. Okay. Bang. No niin. Nytten poissa ollaan. Road 014. Oottakas hetki, mä katon nopea sen, kuinka kauan tää video kestää. Tää video kestää jo jonkin aikaa, mutta voidaan jatkaa. Tää on niinku ihan totta. Joo. Mikäs tää paikka on? Torchari, nuoli. Ja
Noita kaikki kirjoja ne ei olla lukemassa, koska mä sanon kaikiksi näistä on kirjoja. Mitäs tämä? Okay. No, tosi. Siellä varmaan hyvin turvallista. Siellä sairaalassa. Siistiä. Original flavor. Varmasti. Mä en tiedä, pystyykö sitä jotenkin niinku käyttää tai jotain silleen. Mä toivoisin niin, mutta mä en oo varma. Jos me dropataan se tän uunin päälle. Ei. Ei. En mä usko, että sitä pystyy mitenkään käyttää tosi siistiä. Morphiin 10 mg. Okay, no tää vaikuttaa ihan hyvältä. Se vie kuitenkin jonkin verran tilaa. Mä en tiedä, pitäisikö mennä tässä. Tuo me otetaan. Okei. No toi ei kyllä näytäkään ihan hirveän hyvältä. Ehkä me ei kosketa. Kiva. Okei. Juu. Noin. On kartta. Okay. Ahaa, tyhmä zombie epäilyttää. No me ollaan niinku jotain hisin koulukiusaajia, koska me kiusataan zombeja siitä, että on tyhmiä. Juu, mä en kyllä pitäisi jostain ehkä saada kokkaamaan lisää vettä. Stack of boo. Täällä löytyy niinku tosi paljon random kamaa. Joo. Mennään nyt nopeasti. Tossa on auto. Hei, tässä on talo. Mennään sinne nukkuun. Näytyskään täältä. Okei, no. Luutetaan pikkasen. Heipä. Jee.
Joo. Otetaan tuo. Mikäs tämä on? Okay. Mä en yhtään tiedä, kannattaako toita juoda, koska tossa ei lue mitä se tekee. Okei, me ei kosketa siihen, me jätetään se tänne. Täällä löytyy ainakin vettä. Koalia, jäi. Vipu. Syödään nyt vähän. Pikkasen. Noin. Hei, ottakas. Tää näyttää jo. Tää vaikuttaa jo hyvältä. Generaattori. Okay. Insert 8 Aalto. Turn on and restore light to cabin. Aha, tonne mä saatan vaan. Se ei ollut hyvä idea. Se oli huono idea. Se oli hirveästi huono idea. Mitäs mä vaan juoisin liikaa, niin räjähdäks ja mä niinku ja kuolen. Niinku onko se mahdollista? Mä en tiedä. Se mua mietityttää. Musta tuntuu jotenkin, että se on mahdollista. Se olisi kyllä ihan siistiä. Ainakin musta. Enkä teistä. Mä en yhtään niin. Bear Hill National Park. Okay. You are leaving Bear Hill. Have a nice day. Bear Hill Veteran Memorial. This memorial has been funded by Merchant Arms. Broken Baton, Culver Security Test. Okay. Tää on kyllä hyvä kirves, jos tää vetää, jos täällä on 10 attack damagea ja se pystyy lyödä näin nopeasti. Iron Shovel. No ehkä mieluummin semmoisen kaivetaan kuin tommosella hitsi. Tommosella. Mikä tää on? Niin, lusikka. Se on lusikka. Niin lusikalla me ei varmaan ehkä haluta kaivaa. Jää tuolla ei mitään. Ainakin niin mä uskoisin. Joo.
Ja mitäs täällä on? Nappi. Ei tee mitään. No ihan sama, vaikka se nappi ei tee mitään. Jatketaan matkaa. Ei tää vaikuttaa... Onkaan tää semmoinen military base? En tiedä. Hei, tässä on hevonen. Saisinkaan miten mä sain tehtyä sen? Satulla. Jotenkin sai tehtyä satulla. Tässä. 2 narua, 2 tripwire hookia ja 4 legendia. No meillä ei oo 2 tripwire hookia. No aika aina puuttumaan. Hän saa jäädä tänne elämään rauhassa. Tai no, rauhassa ja rauhassa zombien kanssa. Ja tästä. Noin. Mennään ylös. Gaming stacks. Okay. 1, 2, 3. Taitaa olla 4 blokin. Periaatteessa niin ehkä ei tee sitä riskiä, mä tiptaan. Koska mä en jaksaisi murtaa mun jalkoja. Sitten communication. Okei. Täällä on panoksi johonkin aseeseen. No, mä en ole ihan varma mikä ase. Okay. Meillä ei ole vielä enemmän. Granaatti. Mä en oo varma, tekeekö tää granaatti mitään zombeille, koska ennen se ei tehnyt mitään. Mut se ainakin tekee sen pelaajille, että se insta-tappaa pelaajat, jos sä heität sen. Ja se pysyy siinä jonkin aikaa. Et joo, se on hyvin voimakas. Koska jos jokin insta tappaa pelaajan, vaikka sillä olisi täydet netherit ja kamat, niin se ilmeisesti kuolee ykkösestä. Niin joo. Se on vähän silleen niinku... Joo, ne on aika voimakkaita. Uusi granaatti. Mä en varmaan pitää testata tota yhtä granaattia. Jos me löydetään semmonen. Mä periaatteessa yritän pelaa tätä niinku hardcore. Mutta mä en voinut vaihtaa tätä hardcoreksi, jonka takia jos mä kuolen, niin sitten vaan lopetan tän sarjan. Se on ehkä parempi. Tai no, en mä tiedä tuleeko tässä sarja, se vähän riippuu teistä. MR, jei. Okei, paljon parempi. Projectile prosenttana huono. Niin toi mieluummin. Mä haluaisin tässä. Noin. Ja sitten kengät. Tässä kengät. Täällä löytyy panoksia. Eli jos me löydetään se ruuvimeissa, niin sitten me voidaan palata. Mennään tänne suuntaan. Command Center.
Okei. Täällä on valo. Okei. Tää vaikuttaa jo ihan hyvältä. En yhtään tiedä mitä se on. Okei. Mikäs tää? Detonation. Okei. Ydinpommi räjäytetään. Kirjelmässä on ydinpommi on räjäytetty ja se on havaittu. Okei. Okei. Jossain on räjäytetty kirjelmästä ydinpommi. MREtä. Paljon MREtä. Okei. Tää vaikuttaa. Anyone hit with this? Okei. Ja jos mä tuon lammun, niin varmasti sattuu. Medkit. Selvä. Kerätään noi MREt. My compass. Okay. No ei enää. Meals by mama. Mom always sends me the best meals. Thanks mom. You're the best. I can't wait to come home and see you again. Yeah. No, en usko, että ikinä pääs tapaamaan äitinsä enää. Mutta joo, katsotaan nyt toi medkit. Okei. Mä uskon, että on hyvin hyvä tää medkit. Selvä. No testataan. No mitä ei tapahtunut? Kirjaimessa mitä ei tapahtunut. Noin. Clock. Epinerfiin. Okay.
Joo. No me ei saada kuitenkaan pidettyä näitä inventoorissa aika hyvin. Niin me pidetään tää morfiin mukana. Ja juodaan nämä molemmat muut. Joo. Noin. I drank too much. Okay. Water. Protein shake. Selvä. No luita me ei varmaan täältä pitää. Vettä meillä pitää olla. Ja logit menee länkäiksi. No. Sitä ei musta kielletty, että ei saa päästää. Näyttää ehkä tommosessa tilanteessa voidaan tehdä craftia. Storage. MR:tä paljon. Smoke grenade. En tiedä miten toimii. Ihan hyvältä vaan. Ihan siisti. Mustard gas grenade. Mä en yhtään tiedä. Päivä. Koskes. Pipu. Rautalapia. Huonolla durabilityllä. Flashbang. Granaatti napalm. Se varmasti syttäme tulee, jolloin ei käytetä sitä, koska musta tuntuu että me ei saada sitä pois. Hermal Douglas. Ultra laajalla tykkänä. Mä en tiedä yhtään mitä toi tekee. Mutta otetaan se kuitenkin mukaan. Otetaan noin. Mä kyllä ihan kohta lopetan siis tämän videon. Security. Tuohon. Ja tuohon. Näin. Tehdään alas. No sit. Toi ei mitään. Satellite Massacre Classified Article. Enpä tiedä. Mitä toi jää mulle? Jokin meni just kiinni ja auki. Commander Sky Sword. Heavy hitting slow. Tää vetää paljon damagea zombeita sillä. Ja periaatteessa aika hyvä. Mutta musta hirveän hidas. Ja tos kestää superkauan, että se pääsee sen lyömään kunnolla. Ja sit pitää ottaa uudelleen. Satelliitti.
En tiedä. Mutta ehkä lähdetään täältä. Tai no. Ehkä mä lopetan tämän videon tähän. Et joo. Kiitos, että katsoit videon. Ja muista tykätä videosta, jos sä haluat lisää, koska 4 liikeä 6 video tästä. Mutta ilman sitä ei. Eli jos sä haluat lisää liikeä ja mielellään tilaa kanava, koska se auttaa paljon. Että joo. Kiitos, että katsoit videon. Bye!